meri on ollut aika tärkeä asia pienestä saakka. Mä oon pikkupojasta saakka asunut vesien varrella ja vapaa-aikani mä tänä päivänäkin niin kesäisin vietetään merellä. Ja veneiden tankkaus lähti liikkeelle siitä, kun Turkuun tuli Tallship Racing ja se oli vuonna 2009. Port Satama soitti ja kyseli, pystyisikö hoitaa tämä purjeveneiden tankkauksen. Tämä polttoainesäiliö rakennettiin partavasti sitä varten, että jatkossakin tankataan näitä. Ja tämä palvelu helpottaa asiakasta siinä mielessä, että tankki on täynnä laiturisko, pitäisi lähteä, ei tarvitse lähteä veneasemalle tankkaskelemaan. Ja tämmöisen keskivertoveneen moottoriveneen polttoainesäiliö on 400-900 litraa. Ja sitä kun tankataan, niin se on tuommoinen puoli tuntia. Ja saattaa olla, että siellä meriasemalla on 2 venettä aikaisemmin odottamassa tankkaamassa, niin siinä voi venahtaa 1-2 tuntia matkan alku. Me viedään pelkästään Neste Pro Dieselin veneihin. Ja syynä on tietty siinä, että se on biobakteerivapaata, voisiko näin sanoa. Ja siinä on muitakin syitä sitten vielä, että polttoaineen kulutus laskee, teho hiukan kasvaa ja moottorin käyntiääni pehmenee ja moottorin savutus vähenee. Monta pientä asiaa. Hiukan harrastusmielessä näitä veneen huoltelee ja korjaskelee niin omaa kuin asiakkaiden veneitäkin. Ja siinä kohtaa huomannut tämmöisen, kun niitä polttoaineen suodattimia vaihtelee, niin jos on Pro Dieseliä käyttänyt, niin se on aika puhdasta, kun kaataa sieltä suodattimesta pois. Mutta jos on näitä muita polttoaineita ollut, niin siellä on sitä biobakteeria herkästi mukana ja se on aika ilkeän näköistä mömmöä. Ja tämä ongelma, jos se tuolla merellä tulee, niin se on hiukan eri asia, kun auton kanssa ajetaan tienviettä. Ja jos se auto sammuu, niin ei se niin murheellista ole, kun se on jotain hinuria, mutta tuolla merellä on hiukan hankalempi. Jos on kova merenkäytö ja se vehjä sammuu siihen, niin siinä voi olla hätäkäse silloin.